Anja Katsi-Olka tässä Business-koulusta. Moi! Luen tässä videolle bloggaukseni markkinointisuunnitelman tekemisestä. Miten palveluyrittäjä voi tehdä markkinointisuunnitelmaa aktiivisesti ja kuljettaa sitä mukanaan arjessa? Markkinointisuunnitelma pienessä yhden hengen yrityksessä tehdään yleensä siinä vaiheessa, kun tarvitaan rahoitusta. Silloin suunnitelma on täysmittainen, monisivuinen raportti kaikesta yritykseen liittyvästä SWOT-teineen, markkinatilanne- ja kilpailija-analyyseineen. Mutta miten moni avaa suunnitelmaa sen valmistumisen jälkeen? Ja toimiiko markkinointisuunnitelma työkaluna yrittäjän arjessa? No ei, ellei sitä hieman kehitä. Yrittäjinä saamme uusia ideoita jatkuvasti. Näemme uusia mahdollisuuksia jokaisen kulman takana ja haluamme tarttua niihin. Emme halua jäädä jumiin valmiisiin suunnitelmiin tai rajoittaa luovuuttamme millään tavalla, sillä yrittäminen on luovaa työtä. Luomme tyhjästä jotain uutta, rakennamme yritystämme, luomme uusia konsepteja, palveluita ja tuotteita. Mietimme jatkuvasti, miten voisimme tehdä asioita paremmin. Puskemme itseämme olemaan parempia. Vaikka pystymmekin puskemaan itseämme eteenpäin ja tekemään paljon töitä, emme pysty aina hallitsemaan luovien puuskien tuomaa rimpuilua suuntaan ja toiseen. Koska olemme luovia, haluamme kokeilla sitä ja tätä ja tuota ja syventyä hetkeksi tähän ja sitten hypätä innoissamme taas toiseen suuntaan. Olemmehan niin hyviä niin monessa asiassa. Mutta koska emme malta keskittyä riittävän pitkään yhteen asiaan, seurauksena on se, että emme pääse eteenpäin. Kun hypimme asiasta toiseen, emme saa mitään valmiiksi ja hukkaamme resurssejamme, sillä jo aiheesta toiseen siirtyminen vie voimia ja aikaa. Siksi tarvitsemme suunnitelman, joka ohjaa meitä, että saisimme edes yhden asian vietyä loppuun asti. Mutta miten raskas markkinointisuunnitelma taipuisi toimivaksi työkaluksi yrittäjälle? Sen sijaan siis, että jossain hyllyn perällä lojuisi pölyttymässä pino paperia, johon ei koskaan palata. Ainoa tapa saada markkinoinnin tai oikeastaan strategian ja toiminnan suunnittelusta pysyvä osa arkea on ottaa se sujuvasti mukaan. Oli paras keino sinulle sitten tietokone tai paperilehtiö, varaa itsellesi aikaa suunnitelman tarkistamiseen muutaman viikon välein. Tai kerran kuussa, riippuen siitä, miten aktiivisesti kehität toimintaasi. Palaa siis suunnitelmaan aina uudestaan ja uudestaan. Muokkaa sitä uusien havaintojesi, oppimiesi asioiden ja uusien mahdollisuuksien mukaan ja käytä sitä työkaluna priorisoinnissa. Lähdetkö mukaan yhteistyökuvioon, minkälaista sisältöä tuotat verkkoon, kaikki riippuu siitä, sopiiko se suunnitelmaasi. Kyse ei ole vain yrityksen markkinointiviestinnän suunnittelusta, vaan koko liiketoiminnan suunnittelusta, strategisesta suunnittelusta, visioinnista ja taktisen toteutuksen suunnittelusta. Yrittäjänä kyse on siis bisneksesi suunnittelusta, tai oikeastaan elämäsi suunnittelusta. Mitä teet ensi vuonna toisella tavalla, jotta voit varmistaa itsellesi ja perheellesi turvallisen ja mukavan elämän? Suunnitelmasi avulla pystyt pitämään itsesi kurissa ja varmistaa, että olet matkalla kohti tavoitteitasi, etkä ole harhautunut johonkin, mikä ei oikeasti vie sinua eteenpäin kohti tavoitteitasi. Itse teen suunnitelmaa vapaamuotoisesti A3-paperilehtiöön. Piirrän ja kirjoitan isolle paperille, brainstormaan sitä, mikä on tavoitteeni, strategiani sinne pääsemiseksi ja sen pohjalta juuri nyt prioriteettini. Mitä teen nyt? Etenkin kun tehtävien määrä käy ylivoimaiseksi, saan näin ajatukseni järjestykseen. Priorisoin tehtäviä tavoitteideni pohjalta. Näin olen onnistunut raivaamaan paljon enemmän aikaa kehitystyöhön. Tärkeintä suunnitelmassa on yksinkertaisuus ja selkeä suunta. Älä yritä ajaa takaa kahta kania, muuten käy niin, ettet saa kiinni kumpaakaan. Mitä markkinointisuunnitelma sitten sisältää? No ensimmäisenä visio.
jonka pitäisi olla riittävän suuri, mutta kuitenkin mahdollinen. Minkälaisen elämän haluat itsellesi ja perheellesi rakentaa? Haluaisit varmasti viettää vähän enemmän vapaa-aikaa lasten kanssa, hoitaa itseäsi paremmin ja olla rauhallisin mielin talouden kanssa. Visioinnissa tärkeää on nähdä niin suuri unelma kuin mahdollista. Riittävän suuri, että se motivoi, mutta sopivan pieni niin, että se tuntuu mahdolliselta. Varmista siis, että olet sopivan nälkäinen tavoittelemaan visiotasi, mutta myös, että tiedät, miten sinne pääset. Kuvittele, että visiosi toteutuisi 3 vuoden kuluttua. Mitä sinun pitäisi tehdä saavuttaaksesi se? Mieti, minkä osan siitä pystyt toteuttamaan vuoden 2016 aikana. Aseta tavoitteet mielikuvalle, myynnille ja markkinointiviestinnälle. Toinen kohta listalla on mielikuvatavoite. Minkälainen asiantuntija haluat olla? Minkälaisena asiantuntijana sinut nyt nähdään? Onko esimerkiksi lähipiirillesi selvää, mitä teet? Autatko heidän mielestään vanhuksia vai teinejä, yrityksiä vai kuluttajia? Ja jos yrityksiä, autatko heidän mielestään pienyrittäjiä vai suuria yrityksiä? Jos et tiedä, kysy niiltä, jotka ovat lähimpänä sinua. Mieti sitten, onko mielikuva sellainen, mitä haluaisit. Jos toimintasi koostuu monesta pienestä palasesta, ei mielikuvasta voi muodostua kovin selkeä. Jos sit saat lähipiiriltäsi kysymyksesi vastaukseksi muminaa ja sitä sun tätä, tiedät, että sinun täytyy keskittyä ja rajata toimintaasi. Monista asioista kiinnostuneille yrittäjille rajaaminen on kauhistus. Mutta jotta yrittäminen ei olisi vain kiva harrastus, missä kokeillaan monenlaista, koita tehdä päätös. Keskittyminen vaikuttaa kaikkeen, mitä teet. Kun keskityt, voit terävöittää viestintääsi ja hioa hissipuheesi muistettavaksi. Ja brändätä itsestäsi sellaisen osaajan, minkälainen haluat olla. Mielikuviin voit vaikuttaa monella tavalla, mutta kaiken pohjalla on päätös siitä, minkälainen mielikuva tavoitteesi on. 3. on myyntitavoite. Mitä myyt ja mihin hintaan? Myyntitavoitteen miettiminen voi olla hyvinkin yksinkertaista ja motivoivaa. Lopulta kaikki tekemisesi on tästä kiinni, minkä verran myyntiä sinun pitäisi tehdä vuodessa, kuukaudessa, viikossa tai päivässä. Miten paljon sinun pitäisi tienata itsellesi ja yrityksellesi, jotta saisit elämästäsi sellaisen kuin haluat? Älä laske vain nykyisten kulujen kattamista, vaan myös sitä, mihin haluaisit käyttää rahojasi. Haluaisitko lomailla enemmän? Se tarkoittaa sitä, että sinun tulisi tienata enemmän lyhyemmässä ajassa. Ja jos haluat kehittää tätä, niin tilaa Business-koulun brändää osaamisesi workshop tästä Business-koulun sivustolta. Voit tilata sen nyt joulu-tammikuun aikana ja katso ilmaiseksi 3-osaisen workshopin siitä, miten brändäät osaamisesi verkossa. Mutta jatketaan. Miten monta tuntia vuorokaudessa haluaisit tehdä töitä ja miten monta päivää viikossa? Älä laske tulevaisuudelle sitä, että teet töitä 12 tuntia vuorokaudessa ja 7 päivää viikossa. Vaikka olisit kuinka motivoitunut työstäsi, jätä aikaa muullekin elämälle. Muista, visioinnissa on kyse tulevaisuudesta, unelmista, ei nykyhetkestä. Kun tiedät tavoitteesi, voit alkaa miettiä keinoja, joilla pääset niihin. Miten monta palvelupakettia sinun pitäisi siis myydä, missä ajassa ja mihin hintaan, jotta pääsisit tavoitteeseesi? Jos määrä on täysin mahdoton, niin mieti, voitko nostaa hintojasi esimerkiksi brändäämisen avulla tai ehkä skaalata bisnestäsi luomalla digitaalisia palvelutuotteita, esimerkiksi verkkokursseja. 4. on markkinointiviestinnän tavoitteet. Markkinointiviestinnän avulla pystyt muokkaamaan mielikuvia ja saamaan aikaan enemmän myyntiä. On monia keinoja, joilla voit lisätä palveluidesi myyntiä. Palveluidesi myynnissä tärkeimpiä ovat imagon rakentaminen, eli osaamisesi brändääminen sisältömarkkinoinnin ja muiden elementtien avulla.
tunnettuuden kasvattaminen, näkyvyys, eli yleisön rakentaminen verkossa. Palveluiden tuotteistaminen, paketointi, kohdistaminen oikealle kohderyhmälle ja hinnoittelu. Asiakaspalvelu verkossa ja verkon ulkopuolella, ennen palvelua, sen aikana ja sen jälkeen. Markkinointiviestinnän strategiaan ei tarvitse listata kaikkia mahdollisia markkinointikanavia ja keinoja. Tärkeintä on valita omat kanavat ja omat keinot niissä. Näin pystyt keskittämään resurssisi vain ja ainoastaan näihin. Mieti, miten saisit riittävästi myyntiä kuukaudessa. Jos tietty prosentti tavoittamistasi ihmisistä ostaa, niin miten suuri yleisö sinun pitäisi tavoittaa? Tärkeää ei ole vain tavoittamasi yleisön määrä, vaan myös sen laatu. Älä rakenna yleisöäsi kenestä tahansa, vaan tarkkaan määrittelemästäsi kohderyhmästä. Rakenna yleisöäsi ja brändää sisältömarkkinoinnin keinoin ja hankin näkyvyyttä niin verkossa kuin verkon ulkopuolella, tekemällä yhteistyötä muiden yritysten ja organisaatioiden kanssa. Arvioi jatkuvasti, mistä on sinulle oikeasti hyötyä ja mistä ei. Opettele sanomaan ei sellaisille asioille, jotka eivät vie sinua eteenpäin. Panosta digimarkkinoinnin strategian suunnitteluun. Kun tiedät, mitä sinun kannattaa tehdä, et hukkaa aikaasi. 5. markkinointisuunnitelmassa on resurssit. Koska sinä itse olet yrityksesi tärkein resurssi, sinun pitää bisneksen tekemisen ohessa pitää huoli itsestäsi. Viranomaiset tai ketkään muutkaan eivät tule sinua potkimaan sen vuoksi, että olet rapakunnossa, uupunut tai muuten laiminlyönyt terveyttäsi. Tee se siis itse. Sen lisäksi, että sinun pitää huolehtia terveydestäsi, huolehdi myös osaamisestasi. Minkälaista omaa asiantuntemustasi tai yrityksesi johtamiseen liittyvää osaamista tarvitset? Jos et osaa jotain näistä yllä mainitsemistani asioista, opiskele. Jos et kehitä itseäsi, ei yrityksesikään kehity. Mieti myös, jos voit ulkoistaa jonkun toiminnon, minkä joku muu tekisi vähemmässä ajassa kuin sinä itse. Ulkoistettu kirjanpito auttaa nukkumaan öisin paremmin ja virtuaaliassistentti voisi vapauttaa kätesi rutiineista tärkeään kehitystyöhön. Lopulta kaikki liittyy kaikkeen. Visiosi motivoi sinua kehittymään ja kehittämään. Mielikuvien rakentaminen nostaa sinua kaikkien eikä vähiten itsesi silmissä asiantuntijana. Näin saat myös itsetuntosi kasvamaan ja pystyt nostamaan hintojasi. Myyntitavoite potkii sinua keskittymään tärkeimpään eli myyntiin, johon pyrit markkinointistrategiasi avulla. Kun tiedät, miten pääset markkinoinnin avulla tavoitteisiisi, pysyt jatkuvasti liikkeessä. Nyt siis paperilehtiö käteen ja mindmappeja piirtämään. Käytä luovuuttasi. Menestystä vuodelle 2016. Kiitos, että olet Businesskoulussa mukana.